Niin. Sehän oli semmoinen ajatus mulla alkujaan, että minähän lähden pitemmälle kalareissulle, kun sitä aina puhutaan, että missä se kalaeemeli on, mutta tässä paikassa se nyt on ja lähtövalmiina on. Venneessä on katokset ja siellä on kaikki keitto, vehkeet, kattilat ynnä muut siellä semmoiset kahvipullot ja on se mulla se vanha hyvä tuttu ystäväni koira, Musti. Musti on aina luotettu siihen, vaikka sanotaan, että on kuin koira, mutta ei sen verosta olekaan kuin koira on. Se on aina luotettu. Ja niin pisteli kamppeeni siinä kassaan ja lähdettiin menemään ja mentiin aina sitä uutta päämäärää kohti. Ja luontohan tarjosi meille jo heti sitä kauneutta, mitä siinä oli tarjolla sitten. Kun seuraa näitä rantoja, sehän on luonnon kaunista kyllä kaikin puolin ja ihmeellistä joka puolelta. Muuten tässä matkani varrella vaan seurailen ja seurailen aina vaan luontoa ja luonnon kauneutta ja näitä lahtia ja muita. Ja luontoahan se hännis seurailee ja kuuntelee siinä Musti vaan. Ja siinä hoksaan sitten, että niin, mutta tässähän matka on jo niin pitkä tehty, tätä luonnon mukavuutta seurattu ja aina tulee joki ja nytkin on tässä välijoki, mutta sen yläpuolelle täytyy päästä, että saadaan kotapaikka sinne. Ja se on helppo. Mulla on venneessä katos nostettava mihin lahen polkamaan hyvänsä ja siihen laittaa yösijansa ja keittää kahvisa ja laittaa ruokansa ja saman katoksen alle saa pistäytyä nukkumaan. Linnut laulaa, kaiken maailman linnut laulaa tässä pitkin matkani varrella. Justiinsa tässä oli joku lintu aivan meidän pään päällä, mutta hän lähti siitä pois. Minunhan taas lähettävä tästä eteenpäin, koska minä en ole mikään vakituinen luonnontutkija, mutta hyvin rakastan luontoa ja luonnon tarjoamia antimia, mitä täällä voidaan saada. Eiköhän kala ei millään muuta olekaan, se kalahan se on pääjuttuna vaan siinä. Mutta se on ihmeellistä. Kun tässä seuraa noita rantoja mennään, niin tällä itä- ja pohjoisrannalla on aika jyrkät rannat. Mutta sitten on etelä- ja länsipuolella taas vastaava. Se on hyvin kaunista. Ja siellä voi kukkia, mutta nyt on jo myöhäisempi. Ei näy ruusuja eikä pihlajia tuomio kukintaa, mutta kumminkin. Lehtipuut jo kasvaa ja itä- ja pohjoispuolella ei kasva, ei juuri laisinkaan lehtipuuta. Ja kun minä seuraan tätä rantaa, se on muurattu noista mulikkakivistä semmoisesta, niin kuin täällä sanotaan mulikkakivi. Niin kummallisesti, että vaikka ne on pyöreitä ja muita sellaisia mulikoita, kun se on vyörynyt se ranta, niin sen näkee, että ne on niin kuin muurattu. Niin siinä johtuu mieleen, että, mutta kyllä sillä on kummalliset aikeet ja ominaisuudet tuolla luonnolla. Luontohan niitä kaikkia semmoisia ihmeellisiä, joita ihminen tarkastaa. Minäkin täällä kulkissa niin aina huomaan noita ihmeitä, minä rupean niitä tarkastamaan. Niistä se joutuu. Mutta siinä on niin kumma paikka, että ajatellaanpa tuo. Että miten tuokin rinne on tuossa joko justiin venneenkeula eessä, kun on noin pystyä. Ettei ihminen ei taho ihminen kyetä liikkumaan siinä, niin se on tuolla lailla muurattu tuo ranta ja sitten on vaikka kuinka pitkällä. Pilvet vyörii tuossa niin valtavan näköisenä tuommoisia ihan valkeita, kauheita patsaita menee tuonne, kun mihinkäs päin nuo on menossa. Siis lännestä itäänpäin, joo. Jatkuu vielä samanlaisia ehkä näitä ilmoja, mitä nyt tällä hetkelläkin näyttää, koska nuo pilvet virtaa tuonne siis lännestä itään, jota pidetään melko lailla varmana, että ilmat pysyy samanlaisena. Jos itäänpäin pilvet virtaa, silloin on etelässä päin tuuli. Ja niin se on nytkin siellä etelässä. Ja silloinpa se taitaa tulla tänä iltanakin se verkonlasku, kunhan päästään tuonne jonkun niemennokan taakse. No, tuossa ei olekaan kaukana sitten sopiva lahti. Siinä kasvaa ruohua monenlaista, kortetta ja saraheinää ja onpa lumpeekukkiakin, että saattaa olla hyvin matala ja mukava ranta
tuo laskea verkko. Ja niin rupian rannassa, kun vene saapuu siihen, selvittelee taas verkkoja ja musti istua tököttää tuolla ja katsoo sitten, mitä se ukkeli hommaa siinä oikein. Mutta se on niin monasti nähnyt jo sen, että niin kyllä se on ihmeellinen tuo luontokin ja koira luonnossa kans. Se on ihmisen paras ystävä, että monessa kohti minä ihmettelen sitä, että mistä johtuu, että tuo noin elukkakin on oppinut tuntemaan tuon kaverinsa ja hoitajansa niin poispäin. Ja monta kertaa sattuu semmoisia ihmeellisiäkin, niin kuin tässäkin, kun minä yöksi menin omaan telttaani, niin musti aamulla rupeaa raappimaan, että hei, nousehan kaveri ylös, että lähdetäänpäs verkkoille. Hän halusi nukkua minun vieressä ja kun ei mulla herätyskello ollut mukana eikä niin varmaa ole aina se herääminen, mutta mustillahan se näyttää olevan aika varmaa se. Ja niinpä se kävi tänäkin aamulla. Niin lähdettiin verkkoille, illalliset verkot kojettiin ja nostettiin verkot venneeseen. Siikojapa oli aika lailla mennyt sinne. No minä tällä lailla meneskelin siellä sitten, kun mä verkkoni nostin ja keitin kahvini siinä ja ajattelin sitten, että niin kunhan minä pääsen sopivaan paikkaan ja mulla ei ole kotia, ei kortteeria, ei turvaa, ei tukia mitään tässä maailmassa. Ja 200 olen käynyt niin minä luotin siihen, että kaihan mulla isänmaassani on seläsiä. No niin minä saavun erään joen niskalle, siinä oli kaunis paikka, sitten luonto tarjosi mitä kauneimman. Minä pysäytin siinä venneeni ja siinä mietiskelin vähän aikaa, mitä nyt teen. Sehän yhtäkkiä mulle selvisi, että jaa, tämä onkin luonnon kaunis paikka. Kaikin puolin tarjoaa sitä mukavuutta, jota minä kaipaan ja haen sitten. Ja nyt kaikki maailman kukat kukkii, kaikki maailman linnut laulaa tässä. Että tuossahan se minun mökkipaikka on. Ja niin päätin ruveta rakentaa sitä mökkiä siihen. Ja niin minä vähitellen olalla kantelin tuolta venerannasta venneellä toi kaikki tarpeet sinne rantaan. Ja yötä päivää löin kämppää kuntoon itselleni ja rakovalakiolla olin yösyötä pikkusen aika ja varsinkin silloinkin, jos sattui satamaan. Pakkohan se silloin oli minun mennä sinne. Mutta niin minä sain mökkini valmiiksi ja nyt mökki on aika tyydyttävässä kunnossa, niin kuin vieraatkin on käynyt siellä. Ne sanoo, että kyllä tämä on viihtyisä paikka ja se kyllä varmasti on viihtyisä paikka. Tässä mökin vieressä on 2 sievää lampia, kosket on 2 puolen, että minun mökki on semmoisessa niin kuin niemen nokassa. Ja sitten se kauneus, mitä muuta on, siihen kuuluu. Tässä on semmoisia jättiläispuitakin, joita ei koko Suomen kamaralla ole monta. Esimerkiksi tässä minun mökkini seinävieressä on petäjä, jossa on vähintään metri halkasia. Entä joka mökin pihalla kyllä varmaankaan ole semmoisia. Saa hyvin luottaa siihen, että kyllä minä saan luonnonhelmassa olla
aika kaunilla paikalla. Kaiken se tarjoaa mulle, mitä se ikinä voi tarjota, johon minä olen hyvin, hyvin tyytyväinen.